Moi ja tervetuloa taas seuraa Daily Vlogia. Nyt on torstai ja kello on jotain, en edes oikeastaan tiedä. Meillä on ollut tässä aika pitkä aamu. Syötiin omfi-burgereita, eli semmosia, että laittaa omfia kasviksi ja kaikkien sämpylöiden väliin oli ihan sikahyviä. Ja nyt mä laitan hetkeksi kamera vielä lataukseen. Sitten me lähdetään varmaan Pokemon metsälle. Elikkä etsimään Pokemoneja. Ja se on oikeasti vienyt koko mun viikon. Joku kuitenkin kysyy, niin mä oon 17 levelillä nytten. Mä ehdin melkein avaa mun eBay-paketin, kun mä tajusin, että ai niin, mun pitäisi ehkä kuvata videolle. Täällä on siis kukkapanta. Ja eBay-kukkapannat ei ole yleensä ihan hirveän hyvälaatuisia. Sitten yleensä niin kukkia tarvii itse suoristaa, niin katsotaan nyt mikä on meininki. Näyttää aika perustamiselta eBay-halpa. Kukkapanta, mutta voi olla, että kun availee noita kukkia, niin tästä saattaa saada vielä ihan hyvän. Katsotaan, mitä käy. Nää tuntuu tällaisilta aika paksuilta, mikä on tavallaan ihan hyvä asia. Että niitä saa varmaan just itse silleen levitettyä täältä vähän pöyhemmin. Tää ei oo niin paha kuin yksi, mikä mulle joskus tuli. Se näytti kuvissa ihan sairaan hieno, mutta sit loppujen lopuksi oli sellainen paperinen tai semmoista ihme jotain kreppipaperia tai jotain. Ja ne kukat oli sille ihan lyntyssä, että ne täytyy itse niinku avata. Mut ne jäi tosi sellaisiksi rumiksi ryttysiksi ja silleen, että heti kun se panta kastui, niin se meni pilaltyyliin, koska ne oli sellaista pahvityylistä. Mut tästä kyllä nyt heti näkee, että esimerkiksi tän mä avasin ja tää ei ole vielä avattu. Niin kyllä siinä on aika iso ero. Ei tää nyt päässäkään ole mikään superpaha. Mutta mun mielestä nää on ehkä vähän liian isot nää kukat, tai sille, ne pitäisi ehkä vähän pienentyä tänne, ettei nää jäisi niin tälleen niinku ylös tästä. Mut en mä tiedä kai tätä joskus tulee käytettyä, tai muistaakseni ehkä maksoi joku 2 euroa, et en silleen kyllä hävinny mitään. Nyt kun mennään tämmöisellä vaaleanpunaisella ruusuteemalla, niin nää tuli mulle eilen, kun mä tilasin eBaystä tämmösiä pillejä. Jos olette seurannut mua pidempään, niin tiedätte, että mä oon hullun tämmösiä paperipilleihin ja nyt laitoin tämmösiä ihan ikukallisia. Nää maksoi muistaakseni euron. Mun isoveli kissa on taas meillä hoidossa. Musta tuntuu, että se on täällä saunassa, koska se on täällä aina. Mimmi! Ei se kyllä nyt taida olta. Ahaa! Moi! Mimmi tuli nyt taas meille hetkeksi aikaa, kun mun isoveli ja ne on Tukholmas käymässä perheen kanssa, niin Mimmi tuli kyläilemään. Me jouduttiin tulee turvaan poikaistaan vanhempien luo, koska me lähdettiin äsken ulos jahtaa Pokemoneja, sitten oli ihan sikan lentomurhaisia. Niillä on kuin kokoontumisajot. Niin me siis googletettiin, mikä toi oli, ja se oli joku ihan outo muurahaisten kokoontumisajot kerran vuodessa. Mulla näkyy äsken Pokemon Go Nearby-listas Kadabra. Ja sit me jahdattiin sitä. Me luultiin, että me oltiin ihan se lähellä, mutta nyt se katosi tästä mun Nearby-listasta. Mulla on ihan super kuuma. Me tultiin just kotiin. Me käytiin yhdellä salilla, mikä oli keltaisilla. Mä kuulun siis keltaiseen joukkueeseen, eli Instinctiin. Jos kuulutte myöskin keltaiseen, niin kommentoikaa alas. Niitä on vissiin ainakin Porissa aika vähän vielä, mutta toivottavasti niitä tulee lisää. Me käytiin yhdellä salilla, mikä ne oli vallannut, keltaiset. Ja käytiin nostaa sitä 10 leveliä, että saatiin jätettyä sinne itse yksi Pokemon. Jee! Nyt mä vähän tein konehommia, lataa akkuja. Ja sit me lähdetään taas kavereitten kanssa. Me lähdetään kohta taas kaverien kanssa. Hepsu tulee hakemaan mut ja sit meitä on ainakin Jutta ja Katriina eli Patu. Mut mä en tiedä, onko siellä sit vielä joku muukin. Lähdetään Pokemon metsälle. Mua vähän pelottaa, koska kello on 9:50. Ja nyt monena päivänä tasa
tasan about 10:ltä alkan noi serverit silleen kiukkuilemaan, ettei siinä oikein päässyt, niin toivottavasti ei lähde turhaan. Tänään oli niin outo se ilmiö, kun ne kaikki lentomuurahaiset oli yhtäkkiä. Mä ajattelin, että tää on nyt joku vitsaus. Mä en oo ikinä ennen törmännyt tommoseen ilmiöön. Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. Me tultiin tänne Reposaareen pelaamaan Pokemonia ja sit me löydettiin täältä monia ihmisiä, mutta nää oli kaikki Team Mystic. Ne yritti taistella mua vastaan, mutta loppujen lopuksi sain salin itselleen ja voitin. Miltä tuntuu? Hyvältä, joten. Hyvä. Siis ihanaa, kun keltaiset on käynyt valtaa vastaan Reposaaressa ole ja niin pääsee siinä nostaa sitä salitasoa, niin saa ehkä itse lisättyä sinne jonkun. Me tultiin tän Reposaari johonkin merimestä lähelle ja täällä on Lure. Joku on laittanut Lure tänne ja siis kattokaa nämä meidän maisemat. Ei yhtään huono paikka kyllä. Nyt loppu Lure, voi ei. Tää peli on siitä kyllä hyvä, että nyt mä oon esimerkiksi toista kertaa viikon sisällä Reposaarikirkolla, missä mä en muista ikin ennen käyneeni. Parasta.